Terve. Juu. Arvelin tässä ruveta kokeilemaan kuvailla vähän videon pätkiä tältä metästä ja elikkä on koulutukseltani hakkuunkoneen kuljettaja ja toiselta koulutukseltani on metsätalousinsinööri ja näillä pohjilla vähän arvelin kertoa tästä metsäpuolesta tässä työohessa. Elikkä nyt työskentelen täällä Joensuun kuppessa hakkuukoneen kuljettajana ja semmonen 4-5 vuotta on kokemusta tästä metsäkonepuolesta ja jonkun yhden talven ajana ajokonetta ja muuten on tullut motopopissa istuttua. Ja sitten tässä Joensuussa kävin Karelialla tämän ammattikorkeakoulun ja valmistuin metsätalousinsinööriksi ja reilun vuoden kävin kokeilemassa metsäasiantuntija töitä ostomiehenä ja se ei tässä elämänvaiheessa vielä itse innostana se toimistohomma, niin palasin sitten moton puikkoihin ja sattui vielä sen verran hyvää tuuri käymään, että pääsin yhteen vuoroon tekemään, niin yhdessä vuorossahan tämä on varsin mukava homma, kun kohteet, leimikot hyviä ja kone on kohdillaan, niin eihän tämä mukavampaa homma olekaan. Niin. Katsotaanpa vähän tätä konetta tässä ensi alakku, että minkälainen homma. Elikkä John Deere 1170G 8-pyöräinen kone ja 24 kouralla 10-metrinen nosturi ja semmonen paketti kärkiohjaus luonnollisesti löytyy ja on kyllä niinku viimeisen päälle kone, että ei omasta mielestäni puutu mitään, että on kyllä mahtavaa kone tehdä puita. Ja tässä työ alla on tämmönen ensiharvennuskohe ja ja se puhelu näkyy tulevan, niin otetaanpa se väliin. No niin, joo, tuli puhelun väliin, niin jatketaanpas, niin joo, niin semmonen on kone ja tästä työmaasta jäi se puhe kesken, että tämmönen ensiharvennustyömaa tässä vielä ennen kelirikkoa tehdä tämä poikki ja ennakkoraivu on tehty onneksi paikotelle on ollut aikamoinen vesakko ja paikotelle olisi voinut vielä vähän ottoakin, vaan on käyty jossain vaiheessa sahailemassa ja niin tästä videohommasta oli se puhe, että vois tehdä näitä videoita, jos tässä sattuu aina joutamaan, niin vaikka semmoisilla näkökulmilla, kun aloittaville metsäkoneen kuljettajille ei ole oikein ainakaan hirveästi minun mielestä semmoista materiaalia, semmoisia vinkkiä tähän hommaan, että mitenkä sopii vaikka suorat ajourat tehtyä ja mitenkä järkevästi pystyisi tekemään niin siistiä työn jälkeen, että mikä vaikuttaa siihen nopeuteen sun muuta ja eihän se alussa niin sillä nopeudella nyt ei ole merkitystä, että
se nopeus tulee ajan kanssa, että se tärkeä on, kun homma onnistuu, että kone pysyy kunnossa ja mehtä pysyy siistinä ja ei tule vaurioita, korjuuvaurioita ja muita, niin siltä pohjalta tehdään joku video. Ja sitten toinen tämmöinen ajatus tästä videoaiheesta, niin olisi tuoda niin kuin tätä asiantuntijapuolta ja niin kuin, että miten olisi niin kuin hyvä aloittaa yleensä tämmöinen leimikon suunnittelu kautta puukaupan teko, että mitä asioita siinä on hyvä ottaa huomioon ja mitkä sitten vaikuttaa tällä käytännön puolipiässä, että ihan lähtien niin kuin kuvion rajauksista ja sun muista, että siinä on paljon pystyisi kertomaan tästä käytännön näkökulmasta, kun sen huomaa ja itsekin huomasi tuolla asiantuntijatyössä, että se tämä käytännön hakkuukonetyön tietoisuus on aika pientä siellä, että tuolla insinöörikoulussa ei juuri käsitellä sitä aihetta, että siitä olisi hyvä puhua enempi, että mitkä tekijät vaikuttaa siihen hyvään leimikkoon sitten, että se on tehokas korjata koneellisesti ja niin poispäin, niin semmoisista asioista olisi mukava tehdä video ja periaatteessa sen videon niin voisi aloittaa ihan siitä, että kävisi läpi ihan näitä perusasioita, että niin kuin vaikka puuston kehitysluokat alkaen niin kuin taimikosta päättyen päätehakkuussa ja miksi semmoinen luokitus on olemassa ja semmoista hommuutta. Joo, katsotaanko vähän aikaa hakkuuta vielä tässä videon loppuun ja eikä sinroittaa hommi. No niin. Laitetaan koneet käyntiin ja ruvetaan kokeilemaan, miltä se homma näyttää. Tässä on tämmönen suosarka, tämmönen, mitataan paljonko se on kartalta mittoon tuosta 32 metriä leveä suosarka, niin ei tällä 10 metrin puomilla tietysti millään puomilla, vaikka olisi 11 metrin nenkki, niin yllä tätä hakkuumaan, niin pitää tähän ojan laittaa sitten vielä toinen ura ja yrittää tällä sitten tehdä tältä ojan toiselta puolen minkä yltää. Ei valitettavasti se ole tässä nyt semmoista optimaalista reilun 20 metrin uraväliä, mikä se normaalisti tehdään vai. Kyllä sitä vielä hyvä tulloo tälle nyt, ei siinä mitään. Kuten kuvasta näkyy, niin alkaa ojissa vettä olla, että se tuo viikonlopun aika on tämä keli ruvennut vettämään pikkuhiljaa, niin tämä viikko vielä touhuta ja sielläpä oli puu, otetaanpas se. Niin, tämä viikko touhuta ja sitten lähtee lomalle käymään Rukalla vähän kahtelemassa, miltä se siellä päin näkyy. Jospa nyt saataisiin tämä tuonne väliin surrautettu. Siitäpä ei mitään tullutkaan. Niin näistä hakkuun
hakkuumenetelmistä sun muista, niin vois sitten tehdä ihan oman video, että miksi minä niinku hakkoon tälleen poikittain yleensä ottaa harvennuksella ja aha, se katkesi. Ja mitä hyötyy tästä työmallista, että esimerkiksi tällä työmaalla niin nämä kaikki risut olisi tänne uralle hyvä tuoda, niin tässä ne tullaan jo itsestään. Itsestään ja tässä on ihan kivipohja tällä leimikolla kuitenkin, että ei sen polle ole hätää, että kyllä tämä saadaan ajettua vielä hyvästi, että hyvästi, niin eikä oo kyssässä kun otti ne pallasta, niin jäänä kesällä kesken, että ei oo kesällä tehneet näitä tätä reunan, tehdään nyt loppu. Se on vaan tuo kuusi kattu mukana, mä jos tuohon väliin laitetaan, niin ei hyökkää matka se kuusi. En tiedä mitenkä kuuluu tässä videolla, vaan hakkoon nyt tätä ensiharvennusta tuolla pienimmällä tehoalueella, niin sitä eli tässä jontikoissa on tommoset tehoalueet, jolla pystytään niinku eri järvelle tai eri kokoiselle metälle niin 3 tehoaluetta, että säättää sitten vähän noita työkierroksia ja muita, että mitenkä se sitten on tarve, että turhaanpa sitä konetta huvattaa, jos ei ole tarvetta, niin säästyy polttoainetta, niin nyt hakkaan tällä ykköstehoalueella, niin se vähän murmattaa tuo kone, tai kuulostaa vähän erilaiselta, kun siinä ei kun semmonen reilu 1400 kierrosta. Unohti jo tuolta ottanut. Ja normaalisti minä hakkaan niinku tästä niinku puomi alle. Että näihin samoihin kassoihin sopii puittuu. Ja sitten moni varmaan ajattelee, että jaa, siellä on nyt se välissä. Ajattelee, että ei oo hyvä, kun jääpi nuo risut tuonne uran varteen, mutta itse tuonne yleensäkin tämmöisissä kohteissa ja monesti muutenkin niin uralle sitten kun on saanut tämän työpisteen tehty, että ottaa ne tiltti pystyssä sieltä pois mukana, niin sopii uralle risut, mutta silti on nopea hakata tuo, ettei tarvitse puomia heiluttaa koko ajan eestä. Lepäät mennään uralle. Näkyy joku kukinta olevia tuossa lepässä, kun semmonen pöläkkä käy. Niin. Ei tämä tässä firmassa niin leppiä osteta, niin mennään uralle, jos ei oo
isäntä toivonut, että ne tehtäisiin polttopuuksi. Ja muutenhan ne niinku pääsääntöisesti jätetään pystyy aika vähän sitä leppiä on mutta tossakin oli tuolla Saranpiässä oli ihan alue leppe, niin se jäi niinku säästöpuuryhmäksi. Monimuotoisuus ottaa huomioon sen kautta. Ja sehän leppähi on just monimuotoisuudelle tai niinku ne leppien eliöille niin tärkeä puulaji, niin antaa niitten hyötyä siitä sitten. Seuraavaan työpisteeseen. Kerrotaan nyt vielä tästä hakkuusta vähän, että itse tullaan niinku avattua tämä työpiste aina ensimmäisenä ja monesti tullaan niinku jontikalla muuten niin hakattua niin tälle vasemmalle puolelle, kun se on tuo sahakotelo näin päin. Ponssessahan se on esimerkiksi toisinpäin, niin näkee tuohon sahalle. Tai esimerkiksi aukkoihin jos tekee, niin siinä herkkää joku mutka jääpi tuohon sahakotelon taakse ja tukinpihän jääpi mutka, niin sillä niinku jontikalla monesti tälleen poikittaa hakatessa, niin hakattaa vasemmalle puolelle. Siinäkin on niinku ennakkoraivussa jätetty tämmönen raitapuska tuohon puuntyvelle, että yleensä niinku ennakkoraivussa pitäisi poistaa kaikki siitä ainespuitten tyviltä, niin vähintään metri etäisyydeltä mieluummin enempi, että se ei tuo semmonen näkemä raivaus, missä pelkät nuo tyvet auottaa, niin se ei aina ihan riitä, että pitäisi olla kuitenkin niille puunipuille se paikka. Mikä siellä nyt on välissä? Lähtihän sieltä. Puunipuille paikka kuitenkin, että jos jätetään nämä kaikki välit raivaamatta, niin se konekuski joutuu kuitenkin niistä kouralla raivoamaan, mutta tässä nyt on siis hirmu hyvin tämä ennakkoraivu tehty, että tässä ei ole mitään sanomista sen puolella. Ja yleensä niinku maanomistajat miettii, että minkä takia sitä raivuuta pitää tehdä, vaan siitäkin asiasta minä voisin oman videon tehdä ja erikseen. Vaan pääsääntö siinä on kuitenkin se, että sen konekuskin pitäisi nähdä tältä kopista niin kouralle yleensä ottaen. Että aina, että sitä hommasta tullaan jotta, että kun tässä on 10 metrin puomi, niin vähintään se 10 metriä pitäisi olla siinä metässä se vapaa näkyvyys. Sitten tietenkin riistatihekit sun muut on sitten erikseen, että ne jätetään koskematta, mutta niin kuin normaali tämmönen hakkuualue, niin vähintään 10 metriä pitäisi olla se näkyvyys. Että yltää sitten tuo uraväli harventamaan. Tää kun on tää asiasta tähän tehoalueeseen takaisin, niin tämä syöttöihin on vähän tämmönen rauhallisempi tällä ykköstehoalueella, vaan kerkii jäähän ihan täysin jättä. Ei sitä sillä nopealla syötöllä minun mielestäni tehdä sitä se meni liian kappeaksi.
tulosta, että se kyllä ne on muut asiat, millä se tuotos tehdään. Ja nämä on just tämmösiä, mitkä pitäisi ennakkoraivussa ottaa pois. Se on se ohje, että rinnan korkeudelta kaikki alle 8 senttiset puut niin kavettaan ennakkoraivussa pois. Yleensä niin ei tule turhaa. Sitten niinku aukkopaikoillehan tietysti voi jättää niinku tuonne väleihin, jos ei ole mitään muita, niin ja kannattaa jättää niin hyviä taimia kasvamaan ja pienempiä sitä alta 8 senttistä puustoa. Ohjaan käydä niitä juttuja omalla videolla läpi. Ja tästä hakkuusta taas, että tässä niinku ajatuksena vähän se, että tässä niinku mennään koko ajan eteenpäin, että ei tarvitse peruutella, että se tämmöisellä kohteella, missä alkaa tämä maaperä olla kivikkopohjaan tässä on, mutta kuitenkin on vettä tuolla liikenteessä, niin ei turhaa hangata eestaas ja poleta näitä viimeisiä havuja tuonne suohon, että tämä suokivipohja on, niin, että kuitenkin, että pyrittää, että ei turhaa hangata sitä konetta eestaas, että tietysti erilaisilla konetyypeillä nyt on vähän erilainen se hakkuutapa, mutta kuitenkin, että pyritään siihen, että ei turhaa liikutella sitä konetta. Ja sama juttu tässä nosturissa, että minun mielestä se tulos tehdään sillä ajatusmaailmalla, että se nosturi tarvii ja sen puuntekkoon liikutella mahdollisimman vähän. Niin. Sehän se on, että mitä enempi sitä tullaan puuta pihalle sitä tuosta kourasta pienimmällä liikkeellä, niin, eli toisin sanoen, että mitä vähempi mennään polttoainetta kuutiolle, niin sen parempi. Sen tullaan vähän tämmönen lepikkokohta, että ei tässä ole mitään poistettavaa toi öijän alle. Tässä kohteella taitaa olla boorin puutosta ja onkin se on oikeastaan mitä nyt noissa koulutuksissa oli tuossa metsäasiantuntijana, niin Jyväskylästä etäänpäin tämä itäinen Suomi ainakin, niin järjestetään kaikki kuusikot ja koivikot, niin sais boorilannoittoa, jos ei ole boorilannoitusta tehty, että se tulloo kasvutappiota merkittävästi. Että se boorin puutoksen voi havaita, jos se niinku jo näkyy, niin, eli jos se on vakava, niin se näkyy siitä, että se alkaa pensastumaan tuo puu, että siinä on tuo latva alkaa, noista oksista alkaa tulla uutta latvusta niin sanotusti, että se hävittää se latva ja ne oksat rupeaa vaan kilippailemaan siitä, että kuka se on latva ja tulloo mutko ja sitten haarassuutta ja vaikka sun mitä. Ottahan tolle jää 1,6, niin saisiko tuo kasvavat ihan kylekkeä, vaan kato, ottahan saisiko se koura auki sahomalla ja tulle melkein poikki ja sitten kun, no niin, tulihan se siltä.
sai vetämällä se irti tuosta rungon kylestä, niin se kasvaa vielä kivasti siitä. Jäävä puu. Mutta eikä siinä minä jatka hakkuuta, ei tällä kertaa tule tarinaa tämä enempää, niin eihän siinä. Jos tykkäsit videosta, niin laitahan tykkästä ja kommenttia ja kerro kaverille, että tämmöistä sisältöä olisi tulossa, niin katsotaan, jos ruppeis kuvailemaan jonkun pätkän. Sitten viikolla on aika pitkiä päiviä monesti, niin se on vähän, että missä välissä niitä sitten kerkii ja editoida sun muuten noita videoita, mutta katsotaan, kokeillaan ainakin, niin sitäpä ton näkyy. Vaan ei mitään, kiitoksia kun katsot ja palataan seuraavalla kertaa.